Hyvää sunnuntai-iltapäivää ja Jumalan rauhaa. Oli ilo tulla jälleen tänne. Olin suunnitellut niin, että olisin tullut jo vähän toisinakin päivinä, mutta tämä Jumalan ihminen joutuu aina etsimään sitä, että mikä on Jumalan tahto. Mukava olisi joskus lähteä niillekin teille, kun tuntuisi sellaiselta, että siellä olisi niin hyvät olosuhteet ja kaikkia sellaista mielenkiintoista ja niin poispäin. Mutta kun Herra ohjaa, Raamattu sanoo, että hän ohjaa niitä, johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Ja minä olen sydämessäni pyytänyt sitä Herralta, että tämä lopun matka, mitä vielä voi täällä ajassa olla, niin saisi olla Jumalan johdossa ja puhua sitä sanaa, mikä on ajankohtainen. Kyllähän kirjainta Raamatun lehdiltä löytää tavattoman paljon ja siellä on monia tapahtumia ja asioita, joita voi monella eri tavalla kertoa ja kirjaimellisesti tuoda esille. Mutta Raamattu sanoo, että kirjain kuolettaa. Siis pelkkänä kirjaimena se on kuolettaa, se on rasite. Mutta sitten jatketaan, että henki tekee eläväksi. Kiitos Jumalalle. Täytyy sanoa näin, että pitkästä aikaa, kun nyt tänne tulin, niin minä koin tässä alussa heti sellaista, että täällä pyhä henki vaikuttaa, joka on suuri arvoinen asia, ratkaiseva tekijä. Ja kun pyhä henki vaikuttaa tilanteissa, kokouksissa, ihmiselämän arjessa, niin saa nähdä ihmeitä ilman määrää. Ne ovat sen laatuisia, että siinä ei tarvitse ihmisen tehosteita, vaan ne tulevat niin voimakkaasti, että ne tapahtumien ja ilmestymisten ja Jumalan hengen vaikutuksen myötä tuovat konkreettisia ohjauksia ja siunauksen kokemisia, joilla on sitten vaikutusta arkeen ja juhlaan. Ja tämä on Jumalan lasten elämää, kun tällä tavalla saamme jatkaa matkaa eteenpäin. Sitten kun tämä minulle tuli tiedoksi, että minäkin saan olla mukana täällä kokouksissa, niin minä olen tämmöinen vanha kämpyrä, monia saarnoja, tuhansia saarnoja pitänyt. Mutta minulla ei koskaan ole sitten sellaista tilannetta tässä loppuvaiheessa, että minä voisin niin kuin vanhoihin juttuihin perustaa ja tuoda esille. Vaan joka kerta, kun siihen tilanteeseen minulle avautuu tilaisuus Jumalan johdatuksena, minä joudun Herran edessä vavisten sanomaan, Jumala anna ajankohtaista sanomaa. Sellaista sanomaa, jonka Jumala olet valinnut kuulijakunnalle, joka on siinä tilaisuudessa kuulemassa. Ja kiitos Herralle, olen saanut aina muutamia kertoja nähdä sen. Herra on sinetöinyt ja näyttänyt valtasuuruutensa ja voimansa. Ja tähän tilaisuuteen Jumala laski oikein erikoisesti sydämelleni tämän kohdan, josta olen aikaisemminkin todistanut. Mutta nyt se tuli sitten oikein voimakkaasti. Ja se on kirjoitettuna apostolien teoissa, sen 8. luvussa. Minä luen jakeesta 26 erään tapahtuman ihmisten elämässä. Tässä sanotaan näin. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen, nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gassaan ja on autio. Ja hän nousi ja lähti. Ja katso, siellä kulki etiopialainen mies, Etiopian kuningattaren Kandaken hoviherra, mahtava mies, ja koko hänen aarteistonsa hoitaja. Hän oli tullut Jerusalemiin rukoilemaan. Ja oli nyt paluumatkalla ja istui vaunuissaan.
ja luki profeetta Esaiasta, niin henki sanoi Filippukselle, käy luo ja pysyttele lähellä noita vaunuja. Niin Filippus juoksi luo ja kuuli hänen lukevan profeetta Esaiasta ja sanoi, ymmärrätkö myös, mitä luet? Aamen. Ensiksi alussa haluan tuoda esille tämän, että Jumala ei ole vain puhunut silloin menneiden tuhansien vuosien takana oleville ihmisille, vaan Jumala puhuu myöskin tänä päivänä, tämän ajan ihmisille. Ja Jumalan puhe on niin voimakasta, että ihminen joutuu siihen ottamaan kantaa. Ja silloin kun Jumala puhuu, niin me tiedämme sen, että Jumalalla on tärkeintä asiaa ihmiselle. Niin tärkeää, että kaikki muut asiat saa romuntua. Tuo Jumalan asia on tärkeä henkilökohtaisesti meille silloin, kun tämä Jumalan puhe on. Ja Raamattu sanoo, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Jumalan puheen käyttö ilmenee monella eri tavalla. Nyt tässä Filippuksen kohdalla tulee esille semmoinen merkillinen ja epätavallinen asia. Hänestä sanotaan, että Herran enkeli sanoi näin. En tiedä, kuinka monta meistä tänään tässä kokouksessa on mukana, jotka voivat sanoa, että enkeli puhui minulle, Herran enkeli. Jos se on yksikin, niin suuri asia. Kun Herran enkeli puhuu, niin täytyy sanoa niin, että kaikki muut sivulla olevat tekijät romuntuvat. Ja Herran enkelin asia tulee voimakkaasti esille. Mutta enkeli ei aina puhu sillä lailla niin, että me rupeamme siinä reagoimaan ja semmoista uskonnollista hulinaa pitämään. Vaan se saattaa monta kertaa olla sellainen, että se erikoisesti hiljentää. Vie meidät sille paikallemme, että haluamme kuunnella, mitä todella enkelillä on minulle asiaa. Ja voiko olla niin, että minäkin voin jollakin tavalla olla Jumalan valtakunnan työssä mukana. Monta kertaa ihmiset ajattelee sillä tavalla, että tähän Jumalan valtakunnan työhön tarvitaan aina sellaisia korkeasti oppineita teologeja tai sitten muuten sellaisia ihmisiä, jotka ovat lahjakkaita puhetaidossa tai käytössä tai niin poispäin. Jumala voi puhua sellaisellekin ihmiselle, joka on seurakunnassa semmoinen, että sitä ei nyt oikein kovin panna juhlaliputusten kanssa esille, vaan sillä saattaa olla siihen ajankohtaan Jumalalta tuleva sellainen pieni ilmoitus, joka on niin elintärkeä, että sen noudattaminen vain saa ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan ja pelastukseen. Nyt kun Herran enkeli puhui tälle Filippukselle, tämä ei ollut mikään erikoisesti oppinut henkilö, vaan se oli yksi niistä kalastajista, jotka siellä Jeesuksen seurassa olivat opetuslapsia. Ja siellä tämä saa oikein erikoisen armon Herran edessä, että Jumala haluaa häntä käyttää. Tänään voi olla täällä tässä hetkessä juuri sellainen yksilö, joka on Jumalalta saanut määrättyjä asioita, jotka sinun tahdotaan toteuttaa. Nyt kun Filippus siellä saa kuunnella Herran enkelin sanaa, mitä enkeli puhuu, niin hän myöskin ottaa tämän vastaan ja ojentautuu tämän ilmoituksen mukaan. Mutta jos Filippus olisi sanonut, että en minä nyt viti lähteä, että minä menen vähän tuolle hiekkarannalle loikoilemaan ja katsotaan, että sielläkin voin todistaa ja niin poispäin, kyllä sielläkin voi jotain tehdä. Niin kuin usein ihmiset selittelevät. Mutta oli siunattu lukea tätä Raamatun kohtaa, kun tässä sanotaan, että Filippus lähti
toteuttamaan Herran tahtoa elämässä. Sen tähden on suuri asia tuoda esille juuri tässä hetkessä, missä nyt olemme. Sillä täällä saattaa olla sellainen yksilö, jolle Jumala on erikoisesti puhunut määrättyä tekoa suorittamaan. Filippukselle tuli tämä sana, että sun täytyy lähteä siitä omasta ympäristöstäsi, jossa olet tottunut niin olemaan, siitä irti. Ja vaikka vähän vastaväitettäkin tulee, niin lähteä vain. Ja me tiedämme sen, että kun Jumala sanoo, että lähde, niin sillä on aina tavattoman suuri merkitys. Muistan omassa elämässäni sen ajan, kun tulin pelastuin ja tulin uskoon. Niin siinä pelastuskokemuksen yhteydessä Herra kosketti pyhän henkensä voiman kautta niin ihmeellisesti, että minä tiesin, että Jumala puhui, että minäkin saan olla Jumalan valtakunnan työssä mukana. Ja se oli sellainen asia, että se ei sitten seuraavana unohtunut, vaan se oli aina elävä totuus. Se oli sellainen vaikutus, että se herätti minun voimakasta kannanottoani tähän Jumalan puheeseen. Aivan samalla tavalla kuin Filippukselle tämä lähtö Jerusalemista sille tielle, joka nyt ei mikään viihteellinen ollut, kun se vei alas kassan tielle. Ja kun tällä tavalla lähtee toteuttamaan Jumalan antamaa kutsua, niin siinä ei aina ole sitten sellaista myötäsukaisia siunaajia ja taputtaa olokoja, että lähden veli, sinä olet niin hyvä, halleluja, mene vaan sinä ja niin poispäin. Vaan siinä saattaa tulla näin, miten sinä voit mennä. Minä muistan, kun minä olin tuon lähdön hetken kanssa hyvin voimakkaissa taisteluissa. Monet sanoivat, ei tuu, sulla on liian iso perhe. Sinne pitää vaan lähteä semmoisia nuoria, jotka ovat tuommoisia, että niille ei niin paljon tarvitse maksaa. No, kyllä minä näitä kuuntelin siinä, mutta sydämessäni tuli semmoinen syvä, pyhä pelko Herran kutsulle. Ja minä sanoin, minä lähden. Minä lähden. Jeesuksen nimessä. Ja nyt tänä päivänä, kun elämme lopun aikaa, niin minä haluaisin sanoa näin, että eloa on paljon, mutta työmiehiä tavattoman vähän. Sillä ihmiset niin elävät itselleen ja omilla suunnitelmilleen. Ja sen tähden, kun Jumala tahtoo puhua, meidän on irrottauduttava elämän arjesta ja omista asioista. Herra kyllä pitää sitten huolen siitä, että kaikki ajallinen järjestyy. Kun sanoin tuossa Eskolle, kun ja siinä taas olla kirstit ja niin kun tultiin tuolta erään evankelistan 80-vuotisjuhlista, minä sanoin, että kun minä lähdin tuonne Herran kutsumalle tielle, niin se on merkillistä, ei ollut ainuttakaan seurakuntaa, joka sanoi, että mä kannatan. Ja meiltä tulee sitten aina tilille tuota rahaa ja niin. Ei ainuttakaan, päinvastoin. Mutta yhtään ei ole kuollut nälkään. 9 lasta on ja kaikki on saanut syödä. Vahvaa ruokaa. Eikä yksikään ole jäänyt alastomaksi. Kaikille Herra on pitänyt huolen. Ja niin ihmeellisellä tavalla, että on saanut aina ihminen, miten tuolta tulee. Miten tuosta tulee. Miten tämä voi olla mahdollista. Ja impi oli siinä sitten merkillinen vaimo. Ei siinä muuten, kyllä sillä semmoisia vaikeuksiakin on aina ollut, mutta siinä kun oli kysymys Jumalan valtakunnan työhön lähtemisestä ja kokouksia pitämään, kun lähti, kun hän jäi sitten sen lapsilauman kanssa, niin ei koskaan panu hantti. Ja sanoi, että älä lähe. Ei, vaan siellä rukoiltiin ja sitten mä vain lähdin ja paino hiljaa oven kiinni. Ja kiitos Herralle, ei yhtäkään päivää tarvitse sanoa, että eikö Jumala armo olisi ilmiöllä tavalla ilmestynyt. Ja tämmöisen uskon Filippuksen sisäisessä vaikutuksessa ollessa hänestä sanotaan, että hän nousi ja lähti. Ja kun hän ensimmäisiä askeleita ottaa siellä Jerusalemista alaspäin viemällä tiellä, ei siellä ole mukana sillä tavalla liehittelemässä ja sanomassa, että tule tänne, täältä luetaan sedeleitä, pannaan näin ja tuolla tavalla. Hän menee sinne. Mutta yhtä äkkiä epätavallinen
meidän tapahtuma on sillä tiellä. Siellä menee mahtava mies hovivaunuissa tuolla tiellä. Ja mitäs tämä Vellipus, ei hänellä ollut edes potkulautaa. Ei mopova, ei pyörää. Hän juostaan nilikutti vain siinä perässä. Siellä menee tuo mahtava hoviherra. No kyllä siinä pikkusen on sillä lailla niin kuin vaikeat olosuhteet. Mutta Jumala on ihmeellinen. Tuossa tilanteessa, kun Vellipus on likellä vaunuja, niin he, taas Herra antaa väliaikatiedoteksi. Pysy lähellä noita vaunuja. Älä jää kauas, pysy lähellä sinua vaunuja. Ja kun Vellipus menee lähelle tuota vaunuja, niin siellä nähdäänkin sellainen tapahtuma, joka sitten varmasti sytytti Vellipuksen elämään. Siinä mielessä, kun siellä sanotaan näin, että siellä tämä mies, mahtava mies, lukee Raamat. Ja Vellipus kuulee, että siellä nyt on raamattu aika, niin sitten hän saa yliluonnollisen rohkeuden voittaa sieluja. Jos haluat olla sielujen voittaja, sinä olet sinulla ole pastorin valtakirjaa. Sinä et ole tuota siihen ja siihen saanut oikeuksia niin jään tehdä. Kuule, kun Jumala puhuu ja Jumalalta saa valtuudet. Ne ovat sellaiset valtuudet, että emme kysy ihmisten mielenlaatua, vaan meidän elämän tila on sellainen, että me pidämme kiinni vaan ainoastaan siitä, mitä Jumala puhuu. Apostoli Paavali, kun hän sellainen tulen levittäjä, kun hän oli aikanaan ja saarnasi evankeliumia ja meni paikkoihin, johon Jumala johdatti, hän sanoo oman elämänsä tuosta asenteesta, hän sanoo näin. Minä en voinut olla tottelematta tuota taivaallista näkyä, kiitos Jumalalle. Se on sellainen asia, että se antaa semmoisen arvovallan tunnon sisäiseen maailmaan. Minä en voi olla tottelematta tätä tekemistä. Tämä oli Vellipuksen kantava voima. Ja siellä kun hän sitten vaunuissa on ja kuuntelee, kun tuo mahtava arvovaltainen mies, Kantaken hoviherran, palveluksessa oleva henkilö, niin hän tekee tuolle mahtavalle miehelle sellaisen, sanoisinko, hyvin radikaalin kysymyksen. Ei hän tule sinne ja sano, että gudag. Ja fribodei. Vaan mitä hän sanoo? Tuo hoviherralle tehdään kysymys. Ymmärrätkö, mitä sinä luet? Mitä sinä olisit ajatellut, jos sulle tällainen tehtäisi? Mutta Jumalan palvelijana Vellipus oli uskollinen. Hän käytti sellaista ilmaisua, että hän halusi tehdä tuolle miehelle tiettäväksi, nyt on suurista asioista kysymys. Ja sinun kohdallasi, kun on elämässä tällainen valinnan ristiriita olemassa, jolla ei ole henkilökohtaista uskoa Jeesukseen, jolla ei ole hengen vakuutta sisäisessä maailmassa. Haluaisin nyt oikein erikoisesti painottaa tässä kokouksessa, missä nyt olemme. Herra puhuu sinulle, että ole kuulijainen totuudelle. Ja totuus on Jumalan sana. Ja se merkitsee sitä, että jos olet kuulijainen, sinä saat kokea elämässäsi sellaisen siunauksen, että totuus on tekevä sinut vapaaksi. Ja sitten kun Vellipus on tämän kysymyksen tehnyt, niin sieltä tulee sitten erikoinen nöyrä vastaus. Tämä mahtava mies sanoo, että ei hän ymmärrä, kun ei ole opastajaa. Hän tuo julkisen, että hän on ulkona, hän ei käsitä näitä asioita. Ja sinunkin elämässäsi saattaa olla se hengellinen tila sellainen, että sinä et pysty oikein selkeästi tunnustamaan Kristusta kuninkaaksi elämässä. Ja sen tähden sitten on semmoista vipottavaa se elämä. Me tänään mennään tuonne, huomenna tuonne ja niin edelleen sellaista veivutusta. Raamatun tie on se, että se on, sanotaan, että
Se on suora tie. Ja nyt kun on tällaisesta kysymys, niin on saatava selkeä, sanaan perustuva opetus tältä alueelle. Ja Vilippuksesta sanotaan näin, että Vilippus avasi suunsa lähtien tästä kirjoituksesta, julisti hänelle evankeliumia Jeesuksesta. Ei Vilippus mennyt minkään kirkkokunnan tai seurakunnan nimissä, vaan hän alkoi julistamaan Jeesusta tälle epäselvälle, mahtavalle miehelle. Ja me tiedämme sen, että kun Raamattua tuodaan esille, niin kuin on kirjoitettu, niin kaikki ei sano siihen aamenta ja yhdy mielellään siihen sanaan. Ja sen tähden syntyy sitten eri vivaleita, minne päin ja milloinkin. Raamatun sana on sellainen, että se on selkeä. Ja se on sellainen, että se on kaikkia ihmisiä varten annettu siunaukseksi. Ja nyt kun Vilippus sitten julistaa evankeliumia tälle kantake hoviherralle, on se merkillinen vaikutus siinä. Tuo hoviherra siinä, kun evankeliumin sanomaa tuodaan esille, niin yhtäkkiä se näkee siinä, että on vettä. Niin sitten hän pyrkii jo kasteelle. Mutta se olisi semmoinen asia, että tänä päivänä voi monissa seurakunnissa olla, että kastejonot vaan pitkäksi tulkoon niin kuin haluaa sinne. Ei mitään muuta kuin vaan kastetaan, se on sillä selvä. Vilippus ei hyväksynyt tätä. Vaan Vilippusista sanotaan, se on tästä minun käännöksestä tuo jae 37, niin se on pois, se on tämä uudempi käännös. Niin siinä Vilippus käyttää sanomaa tuon kastelle pyrkijän, uskotko sinä Jeesukseen Kristukseen? Silloin tämä kastelle pyrkivä sanoo, minä uskon, että Jeesus on Jumalan poika. Kiitos Jumalalle. Silloin Vilippus sanoi, no, se sinulle tapahtukoon. Ja seuraukset olivat valtavat tuossa tilanteessa. Kun hän oli kasteen saanut Herran siunauksen, niin Kantaken hoviherra jää sinne yksin. Ja tuo pyhä henki on ihmeellinen. Se tempaa ihmisen niin, että yhtäkkiä se vie tarkoittamaan siis olinpaikkaan. Ja Kantaken hoviherra jäi sinne yksin, mutta Jeesus oli hänen kanssaan. Minkä tähden? Kun hän oli ottanut Jeesuksen vastaan. Hän ei tarvinnut kokea sinä yksinäisyyttä. Ja hänen elämänsä historiaan kirjoitetaan tämä hyvin hyvä sana. Hän sanotaan tällä tavalla. Ja hän jatkoi matkaansa iloiten. Kiitos Jumalalle. Jos on Herralle kuulijainen täällä ajassa, niin saa tehdä matkaansa iloiten. Ja se ilo saattaa olla joskus niin, että ollaan kyynelien kanssa polvillaan Herran edessä. Mutta sydän on täynnä pyhää riemua pyhässä hengessä. Minkä tähden? Ollaan matkalla kirkkautta kohden. Sellaista maailmaa kohden, jossa ei ole ainuttakaan kyyneltä. Eikö hienoa? Haluatko tulla tällaiseen maahan? Ei ainuttakaan kyyneltä. Ei yhtään valittajaa. Ei yhtään ihmistä, joka olisi murheellinen. Raamattu sanoo, että viimeisenkin kyynelen hän pyyhkii pois poskilta. Ja se on justiin meidän valintamme perusta, jos suhtaudumme ja antaudumme myönteisesti Herran hengen johdatukseen. Täällä puhutaan toisestakin tapahtumasta, ja se on eräs kokemus tuolla Damaskossa. Siellä oli semmoinen opetuslapsi nimeltä Ananias. Se on tässä apostolien tekojen 9. luku, jakeesta 10. Damaskossa oli eräs opetuslapsi nimeltä Ananias. Hänelle Herra sanoi näyssä, Ananias. Hän vastasi, katso tässä olen Herra. Niin Herra sanoi hänelle, nouse ja mene sille kadulle, jota sanotaan suoraksi kaduksi, ja kysä Juudan talosta. Saulus nimistä tarsualaista miestä, sillä katso, hän rukoilee.
siellä sanotaan, Ananias on siellä sellainen henkilö, jota Jumala voi käyttää ahdistuneen ihmisen kohdalla. Paavali on siellä rukouksissa kokenut Jumalan ihmeelliset voimat, ja hän on sinne elämän syvyyteen vajoamassa. Kiitos Jumalalle. Herra piti tästä huolen. Ja hänellä oli palvelija siellä Damaskossa. Ja semmoinen palvelija, joka uskalsi olla kuulijainen Jumalan antamalle ohjeelle. Mene sinne ja sillä kadulla, niin siellä on oleva herätyksessä oleva ihminen. Jumala ilmoittaa näitäkin asioita. Tuossa tuli mieleeni vain yksi tapahtuma. En minä halua tässä korostaa itseäni. Te tiedätte, että minusta ei paljon korottamisia ole. Mutta on semmoinen kuitenkin, että tuommoisia Jumalan hengen ilmoituksia ja johdatuksia on ollut tässä vuosikymmenien aikana. Nyt ei ole pitkä aika siitä, kun olin tyttäreni luona tuolla leikkarissa, Arto ja Raijan luona. Menimme sinne, Huttusen aimo oli täällä Suomessa sitten, oliko se viime kesänä. Menimme käymään siellä sitten ja siellä juttelimme ja puhuimme uskon asioista ja kiittelimme Herraa. Ja siellä oli sitten tämän tyttären pojan vaimo, joka ei ollut uskossa, eikä tämä poikakaan ollut uskossa. Siinä kun puhutaan ja tuodaan esille kaikkia näitä asioita, niin sitten meille tulee se aika, että nyt lähdetään pois. Ja Aimo ja hänen vaimonsa lähtivät jo kiireesti teputtamaan sinne käytävälle. Ja minä lähdin sitten mukaan ja siinä mentiin sitten siihen käytävään. Yhtä äkkiä taivaasta sanottiin minulle, ette vielä. Mene ja kysy tuolta Tiinalta, onko se uskovainen. Kyllä kun minä panin jarrut päälle siihen lähtöön, niin kyllä Aimo kahtoi, että minne se menee. Ja vähän semmoisia muminoita kuuluu. Ja mä menin sinne Tiinan luokse ja laskin käteni hänen olalla ja sanoin, oletko sinä elävässä uskossa Jeesukseen? Tiina purskahtaa ääneen itkemässä. En ole, vaan minä odotan sitä, että minut vietäisiin sinne. Halleluja! Minä sanoin, tuohon polvilles vaan. Siitä jatkuu tie. Ja hän on tänä päivänä hyvin sydämellisesti Jeesusta seuraamassa. Ystävä, haluatko sinä olla Jumalan palvelija ja palvelijatar? Herra tarvitsee sinua. Siellä elämän salaisissa muhkioissa, missä tässä ajassa kuljetaan. Elämän toivottomuuden pimeyteen vajonneiden ihmisen luo viedä toivon sanoman. Sillä Raamattu sanoo, hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Kiitos Jumalalle. Ja toivo sellaiseenkin tilanteeseen, missä inhimillisesti ajatellen ei olisi mitään mahdollisuuksia. Raamattu sanoo, kun hän avaa, niin kukaan ei sulje. Ja kyllä olen saanut sitä näiden vuosikymmenien aikana monta kertaa nähdä, kun Herra on avannut oven. Ei mitään muuta kuin askel eteenpäin vaan. Herra pitää huolta. Ja niin ystävä, sinunkin kokemukseesi tulee tänä päivänä tässä kokouksessa sellainen kokemus, että saat jatkaa matkaasi iloiten, jos olet kuulijainen Jumalan puheelle. Ja sille vaikutukselle, joka kehottaa sinua tulemaan koko sydämisesti antautumaan Kristukselle ja hänen johdatuksensa. Amen.